kaikki! Mä kuvaan nyt uudestaan, mitä mun puhelimelta löytyy, koska mun puhelin on muuttunut, mutta puhelin ei ole vaihtunut. Mutta mulla ei ole tässä mitään muuta sanottavaa. Mennään suoraan. Elikkä siis mun lukitusnäytöltä löytyy tällainen Lumi-Aurora-kanavalta tällainen se minttu. Ja älkää ihmetelkö, jos tossa lukee toi, koska mä kuvaan tästä tälleen. Niin tossa on minttu. Ja niin. Ja siis mun puhelimelta löytyy, tai täältä sisällöstä löytyy tällainen tämän Instagramista otettu tällainen kuva. Tuossa on Peppi ja Minttu toi. Oikein puolimainen on Peppi ja vasemman puolimainen Minttu taas Lumi-Auroran kanavalta. Sitten täällä tuossa yläpuolella on Google. Ja pääsee ihan vaan tonne Googleen tolleen. Niin. Sitten sen vieressä on mun sovellukset, tämä kansio. Tossa on videoshow. Sitten toi Zeta Screen Recorder. En osaa lausua kunnolla. Ihan sama. Sillä mä kuvaan tätä mun näyttöä. Sitten Snappi. Sen nimi on Sansku. Kahdella niin kaksoisveellä. WhatsApp, Spotify, Netflix, Instagramissa on monta kaikkea. Enimmäkseen mä käyn katsomaan Sansku-06. Sitten oma matkakortti ja ruutu. Sitten täällä on tällainen sää. Jos sitä painaa, niin voi mennä kattoo tänne tälleen. Niin kuin. Että mikä niin kuin sit tuolla on huomenna ja sellaista. Ja sitten kamera on ihan vaan tulleen Play-kauppa ja galleria. Sitten täällä on tällainen briefing tai joku tällainen. En osaa varmaan sitäkään lausua. Täällä on kaikki näitä en mä tiedä oikeastaan mä en ihan varmaan mitä on. Tän sais pois päältä, mutta mä laitoin tän päälle. Sitten kun menee tosta, niin mä painan aina skip. Siihen tulee sitten täällä on mun pelit, niitä on aika paljon. Ja mä en käytä niitä kaikki kuten My Little Pony-peliä. Mä en silleen käytä, koska siinä ei ole enää tehtävää, mutta se maksoi. Mä en ihan pystynyt kuitenkaan poistaa sitä. Sitten Geometry Dash tai toi. Sitten mä pelaan välillä, mutta se on se maksullinen, niin mä en poista sitäkään. Tuossa on Pokemon Go, Geometry Dash, World, en osaa sanoa sitäkään. Sitten toi Roller Coaster peli, Bunny Planet, se on Samsu. 06 2 P:llä Music Maker, mä en sitä sen. Mut mä voin poistaa sen muutenkin. Butlerun mä oon Saana-T. Sitten toi Horse World. Sitäkään mä en kauheasti pelaa, mä voisin poistaa senkin. Sitten MSP, siellä mä oon. Mulla on 3 käyttäjää. Eka, joka ei ole niin hyvä, on Saana niin kuin 3 aalla. Niin kuin se saa, tulee 3 aalla. Sitten väli 0273. Sitten 1 on Gunnarsen Markus. Ei yhteen kait. Ja sitten 3 on Nette 199, niin kuin siinä on väli siinä. Mut niin kuin se on se parempi tyyppi. Sitten Momiossa Honeycookie tai Honeycookie. Sitten tollanen joku uimarengaspeli. Sitten Geometry Dash. Sitten Clash Royale, sitä ei näy hyvin. Ja mun tyypän nimi on Nexu. Taas 2. Eli niin kuin N, E,
3XU2. Täällä ei ole enää mitään ja täällä on tää. Joo. Minun puhelimella ei tarkkaan olla enää mitään.